3, 2, 1, trikko. On hyvä, että Nashvillekin on hauska. Ei. Sekin pelaaminen niin hirveet näyttää. Ja se on tässä pelaavu. Vieressäin vittu sä oot noilla. Jep. Kolme, 2. Okei. Hyvä sikki. Hyvä sikki. 1, Niin! 2. Vittu, voidaanko keskittyä tähän peliin eikä mihinkään vitun ääniin, mitkä kuuluu mun takaa? No, sä et Vittu! ilmeisesti pystynyt keskittymään peliin vaan niihin ääniin, mitkä kuuluu sun takaa. Ottakaa ne.